Mutta nyt sitten tosiaan ohjelman mukaan niin seuraavaan esitykseen on, meillä on täällä Kimmo Koivonen, hän tulee CSC:stä, eli tietotekniikan keskuksesta. Ja hän toimii siellä asiakkuuspäällikkönä, toimialueena kirjastot, arkistot ja museot. Ja Kimmo kertoo meille sitten näistä heidän digitaalisten palvelujen tai tietovarantojen säilyttämispalveluista, että ole hyvä. Joo, kiitoksia minunkin puolesta ja kiitos kutsusta. Ja puhun siis näistä digitaalisen kulttuuriperinnön säilyttämisestä ja säilytyspalveluista. Ja nyt sitten varmaan monet muistaa tämän KDK-hankkeen, niin tämähän on siis yksi palvelu, jota KDK:ssa tehtiin, tai yksi asia, joka oli keskiössä KDK-hankkeessa, tämä digitaalinen pitkäaikaissäilytys. Ja se, mitä siinä sitten aikanaan saatiin aikaiseksi sen KDK-hankkeen aikana, niin oli tämä kulttuuriperinnön PAS-palvelu, jota siis KDK-aikana kutsuttiin nimellä KDK-PAS-palvelu. Mutta tässä nyt sitten niin kuin yleisesti tästä tilanteesta ja muusta. Niin se voi vielä sanoa, että meillähän oli siis, me ollaan oltu niin sanotusti tuotannossa 3 vuotta tämän kulttuuriperinnön säilyttämisen osalta, ja meillä oli maanantaina nimenomaan tämmöiset 3-vuotissynttärit, ja meillä oli siis oma seminaari tuolla CSC:llä tähän liittyen, ja siellä oli tämmöinen suunnilleen samanlainen väkimäärä meidän kanssa juhlistamassa sitä. Ja pitkäaikaissäilytys on siitä hyvä asia, että jos joku yleisössä oleva sattuu olemaan siellä paikalla, niin tämä esitys on aika pitkälti sama kuin siellä pidetyt esitykset. Eli pitkäaikaissäilytyksessä mikään asia ei 3 päivässä muutu uudeksi. Tässä on sen verran pitkäaikajana tavoitteena. Mutta tällaisia niin kuin faktoja ja muita, mitä tässä on hyvä kerrata ja niin kuin on, että eli CSC tuottaa näitä palveluita opetus- ja kulttuuriministeriön tilauksesta ja siis opetus- ja kulttuuriministeriö omistaa nämä palvelut. Puhutaan tämmöistä keskittyistä PAS-palveluista ja näitä PAS-palveluita siis tuotetaan kulttuuriperinnön säilyttämiseen, joka on tämä kulttuuriperinnön PAS-palvelu. Sen lisäksi on tarkoitus avata tutkimusaineistojen säilyttäminen, josta siis syntyy tämmöinen perhätapaspalvelu. Ja näiden alapuolella on tämmöinen yhteinen, jota me kutsutaan PAS-ratkaisuksi, joka huolittiin niin sanotusta bittitason säilyttämisestä. Eli haetaan sitä synergiaa, kustannustehokkuutta ja niin edelleen tässä toiminnassa. Tämä on tavallaan se kokonaisuus, mitä niin kuin pitkäaikaissäilytyksen teemassa niin kuin OKM tilaa CSC. Ja taustalla, kuten tuossa jo sanoin, niin näiden taustalla on nämä isotkin, jossa arkistotkin on ollut voimakkaasti mukana nämä hankkeet, eli kansallisen digitaalisen kirjastohanke ja avoimen tieteen ja tutkimuksen hanke, joissa niin kuin nimenomaan nämä, yksi iso asia oli, että laadittiin näitä arkkitehtuureja, kokonaisarkkitehtuureita ja viitearkkitehtuureita, ja siellä niin kuin tunnistettiin nämä säilyttämisen tarpeet ja on asemoitu nämä PAS-palvelut. Ja nimenomaan tällä kulttuuriperintöpuolella on semmoinen yksi ominaispiirre, että näillä monilla organisaatioilla on ihan lakisääteinen velvollisuus säilyttää tätä kulttuuriperintöä. Se mikrofoni toimimaan vähän paremmin, ei kuulu. Joo. No niin. Joo, nyt mä kuulen omankin ääneni paremmin. Hyvä huomio. Niin, ja mikä tässä on niin kuin tavoitteena? Tavoitteena on mahdollistaa siis digitaalisten aineistojen käyttökelpoisuus, autenttisuus ja eheysyys 10 tai jopa 100 vuosien ajan. Varmasti arkistoille tällainen niin kuin nimenomaan jos aineistohallinta on hyvin tutuoloinen asia, mutta tämä digitaalisuus tässä nyt on varmasti niin kuin uusi asia. Ja sitten jos mietitään digitaalisuuden historiaa, niin se ei edes ulotu tämmöiseen niin kuin, tai digitaalisen aineistojen digitaalisen maailman historiaan, niin se ei ulotu 100 vuoden päähän. Eli tämä aikajana on pitempi kuin meillä on ollut tällaista digitaalista dataa. Nyt sitten jos mietitään, missä me ollaan nyt, niin tällä hetkellä tuolla kulttuuriperinnön PAS-palvelussa on 170 teratavua näitä aineistoja, joka tarkoittaa yli 1 000 000 tietopakettia meille on toimitettu. Tämä aineistomäärä nyt siis kuvaa myös, tarkoittaa niin kuin herättää siihen ja tuo tietopakettimäärä siihen, että
näitä ei kukaan ihminen käsittele yksi kerrallaan tai muuta, vaan tämän toiminnan täytyy olla niin kuin mahdollisimman pitkälle automatisoitua. Ja kaiken pitää, eli tämä on pitkälti tietojärjestelmien välistä integraatiota, jolloin tämä niin kuin toiminta niin kuin mahdollistuu ja se laajuus mahdollistuu ja ylipäätään pystytään tekemään sellaisia resursseja, mitä meillä on niin kuin käytettävissä. Eli saavutetaan kustannustehokkuutta. Näihin liittyy erilaisia auditointimalleja, mutta luonnollisesti sitten pyritään. Ja oikeastaan siis tämmöisessä organisaatiorajat ylittävässä yhteistyössä, niin melkein, ja varsinkin puhutaan tämmöistä IT-maailmasta, niin oikein muuta tapaa ei ole vakuuttaa sitä että meillä on riittävä kyvykkyys siihen toimintaan, kuin suorittaa tämmöisiä sertifiointeja tai auditointeja. ICSL nyt sit on olemassa tämmöinen tietoturvallisuuden hallintajärjestelmä, joka on auditoitu tämän ISO-standardin, tämän 27001 mukaisesti. Ja siinä auditoinnissa nyt on jo 3 vuotena todettu, sen auditoinnin yhteydessä todetaan myös, että nämä PAS-palvelut noudattaa sen tietoturvallisuuden hallintajärjestelmän mukaisia prosesseja ja toimintatapoja ja muuta, joka on siis ihan merkittävä asia tämän tuottamisen kannalta. Mutta sitten ehkä yksi askel takaspäin, eli mitä tämä pitkäaikaisselvitys noin niin kuin tarkoittaa, se on varmaan aina hyvä määritellä. Suomessa puhutaan välillä pitkäaikaisselvityksestä, välillä pitkäaikaissaatavuudesta. Säilytys on ehkä niin kuin vanhempi termi ja sitten tämä saatavuus on niin kuin vähän tuorempi käännös. Molemmilla tarkoitetaan tätä englanninkielen termiä digital preservation, jossa siis karkeasti tarkoituksena on säilyttää digitaaliset aineistot käyttökelpoisina hyvin merkittävän ajanjakson. Ja nimenomaan siis, että aineistojen hyödyntäminenhan tässä on se niin kuin taustalla, eli tulevat sukupolvet voi hyödyntää näitä aineistoja. Sen takia nämä 2 suomennosta on, että tämä säilytys on ehkä koettu, että se korostaa liikaa sitä, että se säilyttäminen olisi itse tarkoitus, että pitkäaikaissaatavuus sitten korostaisi nimenomaan tämmöistä hyödyntämisnäkökulmaa, niin on syntynyt näitä erilaisia suomennoksia, mutta tarkoitetaan sama asia. Nyt toteutuksen näkökulmasta korostaa jatkuvuussuunnittelua, eli tämän toiminnan elinkaari ylittää kaikkien osakomponenttien, kaikkien toiminnan osuuksien niin kuin yksittäisen niin kuin käyttöajan, joka tarkoittaa siis, että me puhutaan nyt siis paljon tässä digitaalisesta eli IT-maailmasta, niin siellä on yksittäisiä levyjä, siellä on yksittäisiä ohjelmistoja, siellä on yksittäisiä laitteita, niin kaikkien näiden uudistaminen pitää olla tässä toiminnassa ihan rutiinia. Ja tämä on niin kuin se, mitä sisältyy siihen meidän pitkäaikaissäilytyspalveluun. Eli vaikka kiintolevy tulee käyttöikänsä päähän ja se sisältää tietyn määrän dataa, niin tämä palvelu automaattisesti siirtää sen, tai osana normaalia palvelutuotantoa siirtää sen uudelle kiintolevylle ja nämä niin kuin sisältyy siihen. Eli nämä ei ole sellaisia niin kuin kriisejä siinä, vaan se on sitä normaalia toimintaa. Toinen näkökulma, miten tätä voisi kuvata, on se, että säilyttäminen muutetaan niin kuin aktiiviseksi toiminnaksi, niin silloin puhutaan pitkäaikaissäilyttämisestä. Eli siis tämmöinen vähän karkea esimerkki on se, että yleensä dataa vaikka laitetaan jonnekin ja sitten niin kuin unohdetaan se ja sitten joskus että ruvetaan miettimään, että missä se on, että onko meillä sitä ja missä kunnossa se on ja mahtaakohan se vielä toimia se laite ja niin poispäin. Niin tällaista passiivisesta siirrytään aktiiviseen toimintaan. Eli ensinnäkin data on hyvin järjestetty ja tiedetään missä se sijaitsee ja tiedetään myös että mikä sen niin kuin tila on. Eli esimerkiksi eheys, me ollaan tarkistettu, että se on käyttökelpoista ja niin poispäin. Ja siihen siis sisältyy myös se, että vähän niin kuin näitä tietoja, että kuka sille on tehnyt jotain, mitä se on tehnyt sille, koska se on tehnyt sille jotain. Tällaisia yleisiä niin kuin säilyttämisen aikaista tietoa. Yksi tämmöinen esimerkki, jota me ollaan näistä tuossa iltapäivälehdissä on näitä kivoja otsikoita, niin käytetty tätä, jossa lukee, että maailman tuhon jälkeenkin saa kossua. Se ei nyt ole varsinaisesti digitaalista dataa, mutta sitten saa ihan hyvän tämmöisen aasinsillan tähän ja helpon ajattelumallin siihen. Eli tuossa uutisessa, kun sitä lukee tarkemmin, niin lukee, että ohra säilytään tuonne huippumoderniin holviin ja se tulee säilymään. Niin, se, että käsittääkseni meillä ihmisillä ei ihan selvää ole se, että jos me saadaan ohranjyviä käteen, niin miten siitä tuotetaan kossua. Eli siitä, että se ohra on säilytty sinne, niin pitää säilyä vielä jotain muuta, aika paljon tietoa, vaikka esimerkiksi kuvauksia niistä laitteista, joilla siitä pystyy tuottamaan sitten sitä,
sitä ja mitä kaikkea sille ohralle pitää tehdä. Niin tästä nyt saadaan se, että tässä pitkäaikaissäilyttämisessä on aina tärkeää määrittää se, että minkä takia aineistoa säilytetään. Ja sitten kun siellä on niitä tiedonjyviä, niitä ohrajyviä, niin niiden yhteyteen pitää tuottaa se. Usein puhutaan niin sanotusti metatiedosta, niin riittävät metatiedot siihen ympärille. Riittävä se voi olla myös niin kuin ihan konkreettista muutakin tietoa, jota siis tarvitaan siihen varsinaiseen hyödyntämiseen. Täällä taustalla on usein tämmöinen, puhutaan OE-standardista, niin siellä niin kuin on erityisen tärkeää, puhutaan, että säilyttämisessä pitää kohdeyhteisö määrittää. Ja se on niin kuin siis merkittävä asia ennen kuin aloitetaan säilyttäminen, että se kohdeyhteisö on jollain tavalla mietitty, ja sitten mietitään, mitä se kohdeyhteisö tarvii, jotta se voi niitä esimerkiksi ohrajyviä niin kuin, sitten niin kuin käyttää oikein tässä tapauksessa siihen, että pystyisi tuottamaan niistä kossua. Tätä samaa asiaa voi tarkastella myös tälleen että me siis usein käytetään tämmöistä mallia, että me jaetaan tätä säilyttämistä semanttiseen säilyttämiseen, loogiseen säilyttämiseen ja bittitason säilyttämiseen. Ja vaan silloin, että tämä pitkäaikaissäilytys onnistuu vaan silloin, kun näillä kaikilla tasoilla onnistutaan tässä tekemisessä. Me käytetään tällaista termiä kuin hyödyntävät organisaatiot, eli ne, jotka hyödyntää tätä kulttuuriperinnön pitkäaikaissäilytyspalvelua, ovat hyödyntäviä organisaatioita. Niin nämä hyödyntävät organisaatiot, joita siis on kirjastotarkistot ja museot, niin lähestyy tätä asiaa tuolta ylhäältä alaspäin, ja me taas sitten tullaan vastaan täältä alhaalta ylöspäin. Täällä bittitasolla se tarkoittaa sitä, että ykköset säilyy ykkösenä ja nollat nollina, eli se data on sitä digitaalista tietoa. Jos siinä onnistutaan, niin se tarkoittaa tällaista karkeasti tämmöistä data-arkeologiaa, eli sitten se tutkija joskus, kun se saa sen tiedon, niin silloin niitä se rupeaa miettimään, että mikäköhän tämä on, se pystyy jollain tavalla tutkimaan, että okei, tämmöinen bitti, jona muodostaa kuvan, mitäköhän pystyisin sitten niin kuin näkemään sen kuvan ja näin edelleen. Jos tämä looginen säilyttäminen onnistuu, niin se nimenomaan saa sen kuvan suoraan niin kuin auki, se voi ruveta miettimään sitä, että ahaa, tämä on kuva, mitäs tässä on. Sitten taas jos tämä semanttinen säilyttäminen onnistuu, niin se tietää, että mistä se kuva on. Se tietää, missä kontekstissa se on otettu esimerkiksi, tai mihin se liittyy ja niin edelleen. Eli nämä usein nämä niin kuin metatiedot on sitten niin kuin jo niin kuin hyvällä mallilla. Ja jos nyt sitten puhutaan aineistojen pitkäkestoisesta hyödyntämisestä tai mahdollistetaan se nyt tuonne todella pitkän ajan päähän, niin nimenomaan tämä onnistuminen pitää tapahtua kaikilla tasoilla. Ja itse asiassa kaikista tärkeintä olisi, että tämä semanttinen säilyttäminen onnistuisi. Ja sen takia me nyt siis tehdään tässä, eli se meidän maanantai-seminaarinkin niin kuin teema oli tämä niin kuin yhteistyö, ja se niin kuin kerrottiin sitä yhteistyöstä, mitä ollaan tehty koko KDK-hankkeen ajan niin kuin organisaatioiden kanssa tässä pitkäaikaissäilytyksessä. Ja tavallaan siis siinä porukassa siis, että CSC on siinä vain yksi tekijä siinä, niin kuin muiden joukossa. Tällä yhteistyöllä niin kuin meillä on siis tällainen PAS-yhteistyöryhmä, niin sen kautta erityisesti niin pyöritetään tätä yhteistyötä, niin siellä sen yhteistyöryhmän tavoitteet, mutta laajemmin sen yhteistyön tavoitteet on nimenomaan se, että kun me tuotetaan näitä PAS-palveluita, niin se vastaa näiden hyödyntäviä organisaatioiden niin kuin tarpeisiin. Käyttäjä- ja tarvelähtöisyys on erittäin tärkeää. Mutta sitten toinen ajatus siinä yhteistyössä on myös, että nämä organisaatiot pystyvät keskustelemaan keskenään ja, niin kun, ja no ehkä oppimaan toisiltaan, mutta jakamaan tietoa ja muuta. Ja mä oon itse useamman vuoden pyörittänyt tätä puheenjohtajana tätä PAS-yhteistyöryhmää ja mä oon ollut tosi tyytyväinen, kun mä oon välillä kuullut sillä kahvitauolla, että nämä organisaatiot on järjestänyt keskenään erilaisia tapaamisia, joissa siis tavallaan meillä ei välttämättä aina ole edes roolia, vaan eli nimenomaan syntyy sitä yhteistyötä siellä, jossa ne keskustelee ja jakaa niitä kokemuksia ja parhaita käytäntöjä ja muuta ihan niin kuin keskenäänkin. Se on tosi hienoa, että se yhteistyö menee sille tasolle. Nyt se KDK-aikana näin oli vähän tämmöisiä nimettyjä ryhmiä ja niin edelleen. Nyt oli erilaisia eri vaiheissa. Oli PAS-tukiryhmä, oli teknistä ryhmää ja niin edelleen, mutta nyt tällä hetkellä tämä termi on tämä PAS-yhteistyöryhmä. Ja se on nyt siis tämmöinen hyvin epävirallinen, eli niin kuin yhteistyötä, johon kuka tahansa saa osallistua. Kaikki toiminta pyritään pitämään mahdollisimman avoimena. Tavoitteeksi otettu, että se kokoontuu noin 3-4 kertaa vuodessa, ja sen lisäksi sitten järjestetään tarpeen mukaan erilaisia työpajoja ja niin edelleen.
Yksi sellainen merkittävä asia on tämä PAS-määritysten hyväksyminen, mihin tämä yhteistyöryhmä osallistuu. Mä kerron niistä määrityksistä hetken päästä vähän lisää. Meillä on muun muassa Wiki, johon siis tulee tätä materiaalia ja niin edelleen. Eli tämä on niin kuin hyvin keskeinen ja just nimenomaan, että jos teitä kiinnostaa nämä pitkäaikaissäilytyksen asiat, niin tervetuloa mukaan tähän yhteistyöhön. Että ihan mielellään ei ole mitenkään suljettua ja pääsee niin kuin kyllä mukaan kaikki kiinnostuneet tahot. Yksi hyvä tämmöinen näkökulma nyt sitten on ehkä tämä niin kuin viestintä ja mistä tästä saa niin kuin lisää tietoa, niin on ja nimenomaan tämä KDK. Mä itse näen, että kun KDK päättyi viime vuoden lopussa, niin tässä nyt ehkä, niin kuin, ehkä viestinnällisesti on vielä siirtymävaihe ja varsinkaan jos on vähän kauempana tästä, niin on voinut vielä olla vähän epäselvää, että mihin tämä viestintä on siirtynyt, mutta näin niin kuin pitkäaikaissäilytyksen näkökulmasta tässä on niin kuin, ja kulttuuriperinnön pitkäaikaissäilytyksen näkökulmasta kaksi tärkeää viestinnällistä sivustoa. Toinen on tämä digime.fi, joka on kansalliskirjaston koordinoima ja se on nimenomaan tämmöinen yhteinen kanava näille kaikille kulttuuriperintöä koskeville asioille. Ja sitä sisältöä, mikä siellä nyt jo on, niin sitähän on monet arkistotkin ollut tuottamassa. Että se on nimenomaan tällaista yhteistyötä, jolla se on. Ja se keskittyy, karkeasti mä itse näen, että se keskittyy tämmöiseen niin kuin kokonaisarkkitehtuurin tason asioihin, jossa siis on se kokonaisuuden ja sen palveluiden asemointi ja niin poispäin. Sen lisäksi meillä on nyt sitten tämmöinen digitalpreservation.fi-sivusto, jossa sitten on näitä CSN tuottamien PAS-palveluiden tämmöiset yhteiset asiat, joita siis on nämä pitkäaikaissäilytyksen määritykset, siellä on erilaisia ohjeita, siellä on meidän käyttöönottoprosessien kuvaukset ja niin edelleen. Siellä on meidän pitkäaikaissäilytyksen sanasto, joka avaa tätä jargonia ehkä sitten paremmin, mitä tässä itsekin varmasti kovasti viljelen ja niin edelleen. Tällaisia asioita sieltä löytyy palveluiden tietosuojaselosteet ja niin poispäin. Mikä on niin kuin kanssa totta kai tärkeä asia. Sitten yksi näkökulma on tietysti tämä niin kuin sopiminen, eli tähän pitkäaikaissäilytykseen liittyy sopimuksia. Tämä on ihan KDK:n aikana luotu malli, eikä ole siitä niin kuin tällä hetkellä niin kuin tavallaan korkealla tasolla muuttunut. Eli edelleen on niin, että kokonaisuus lähtee siitä, että, tai jos otetaan niin kuin hyödyntävän organisaation näkökulma, niin se on siis niin, että he sopivat siitä ensiksi opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa. Sen jälkeen voidaan sitten laatia CSC:n ja tämän hyödyntävän organisaation kesken tämmöinen PAS-palvelusopimus, jossa sitten vähän tarkemmin tai niin kuin sovitaan siitä palvelun käytöstä. Sitten että CSC:n ja OKM:n välillä on luonnollisesti tämmöinen sopimus PAS-palveluiden tuottamisesta ja se varsinainen niin kuin esimerkiksi, jos nyt ajattelee, missä se rahoitus tulee, niin se rahoitus liikkuu tällä välillä. Eli tämä PAS-palvelusopimuksessa lukee, se on siis yleinen pohja, jossa siis lukee, että nämä palvelut on maksuttomia siinä laajuudessa, kun OKM ne rahoittaa. Yksi tärkeä seikka. PAS-palvelusopimuksessa lisäksi sovitaan niin sanotusti käyttötarkoituksesta, eli mihin palveluorganisaatio käyttää sitä, usein tiivistyy johonkin aineistokokonaisuuteen, ja sitten siellä puhutaan tästä kapasiteetista esimerkiksi. Ja sitten tietysti luonnollisesti sovitaan vastuista ja sopimuksen muuttamisesta ja niin edelleen tällaista hyvin niin kuin perinteisistä sopimusteknisistä asioista. Tässä on tämän hetken lista meidän PAS-palveluiden hyödyntäjistä ja sieltä nyt löytyy. Lista on nykypäivänä onneksi niin komea, että me joudutaan laittaa se aakkosjärjestykseen. Sieltä löytyy sekä kirjastoja, arkistoja että museoita. Siitä näkyy nyt millaisia käyttötarkoituksia organisaatiot on sopinut nimenomaan tuon OKM:n kanssa ja sitten niihin myönnetetty kapasiteetit. Tässä kohtaa niin mä haluan sanoa, että nämä kapasiteetit on hyvin vaihtelevia, niin se ei niin kuin arvota mitenkään näitä aineistoja, että joku on saanut enemmän tai joku vähemmän, vaan se enemmänkin kertoo toiminnan luonteesta. Että jotkut aineistot yksinkertaisesti vaan on isompia niin kuin tällaiselta teratavun määrältään siltä levytilan tarpeeltaan, mitä niillä on, kuin toisen tyyppiset aineistot. Eli esimerkiksi tyypillisesti tekstiaineistot menee huomattavasti pienempään tilaa kuin vaikka tällaiset elokuvat tai muut tällaiset aineistot. Tämän käyttötarkoituksen idea on vielä se, niin kuin oikeastaan se, että organisaatiolla voi olla siis useita sopimuksia tai useita käyttötarkoituksia tähän palveluun, jolloin siis
se antaa semmoista joustavuutta sopia tästä asiasta OKM kanssa. Sitten tämmöinen klassinen kysymys on, että mitä tämä hyödyntäminen edellyttää tai miten pääsee PAS-palvelun käyttäjäksi, niin tässä on tavallaan tämmöinen hyvin karkea, nopea lista, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että sopii OKM kanssa asiasta, sen jälkeen CSS saa siltä tiedon, luonnollisesti sen säilytettävä aineisto kokonaisuuden tunnistamista ja hahmottamista, joka lähtee kohti sitä semanttista säilyttämistä, käyttöprosessin läpikäymistä meidän kanssa, aineiston riittävää kuvailua, aineistojen paketointia näiden määritysten mukaista, aineistojen siirtämistä PAS-palveluun ja sitten luonnollisesti resursseja siihen, että siihen palvelun käyttöön. Ja nyt sitten PAS-palvelu luonnollisesti tukee tätä toimintaa, eli tässä on nyt erityisesti näitä vaiheita, mitä me tuetaan. Eli esimerkiksi käyttöönottoprosessissa me tarjotaan ihan konkreettista tukea organisaatiolle, miten niitä aineistoja mennään ihan, tässä puhutaan paljon XML ja niin edelleen, niin mennään miten niitä XML-paketteja muodostetaan ja niin edelleen. Ja se millaista se tuki on, riippuu täysin siitä organisaation lähtökohdista, eli millaista tukea se organisaatio on. Ja tässä edelliselläkin listalla olleet niin organisaatiot on tarkoittanut hyvin erilaista tukea. Sitten päästään niin kuin just tähän, että joka niin kuin nyt sitten tuossa äsken kerroin, että niissä käyttöönotoissa teitä tuetaan, mutta tässä nyt on sitten vähän niin kuin sitä, että mitä siellä niin kuin pitää tehdä. Eli tämä on ihan KDK:sta tuttu kuva, eli ollaan laadittu näitä pitkäaikaissäilytysmääritystä. Tämä on enemmän tämmöinen looginen kuva, että mitä asioita siellä on niin kuin tunnistettu. Eli ensinnäkin tiedostomuotoja, missä muodossa säilytetään, mitkä on siirtokelpoisia, millaisia metatietoja tarvii olla mukana. Sitten yksi iso elementti, ja nämä asiat itse asiassa sisältyy tuohon KDK-standardisalkkuun, jossa siis tunnistetaan laajemminkin näitä niin kuin arkkitehtuuriin sisältyviä standardeja. Sen lisäksi on siis tämä kansallinen sitten METS-profiili, joka on se käytännössä se siirto, aineistojen siirtomuoto, niin siis siitä semmoinen profiili, miten sitä niin kuin siirretään. Usein kun me keskustellaan organisaatioiden kanssa, niin tämä kääntyy vähän niin kuin, että mitä nyt se PAS vaatii ja miksi noin. Mutta me haluttaisiin aina muistuttaa sitä, että nämä kaikki määritykset ja nämä vaatimukset on syntynyt yhteistyössä näiden hyödyntävien organisaatioiden kanssa. Ja nimenomaan yhteistyössä organisaatiot on tuonut esille nämä tarpeet, että teidän pitää vaatia tuota asiaa ja toi on olennainen, jotta me saavutetaan se 10 tai 100 vuoden mahdollisuus hyödyntää näitä aineistoja. Eli nämä on nimenomaan syntynyt siitä käyttäjälähtöisesti, tarvelähtöisesti siitä, että me mahdollistetaan se aineistojen hyödyntäminen. Tässä on ihan, mitkä ne määritykset on. Ne määritykset on saatavilla tuolla Digital Preservation-sivustolla. Niistä on sekä englannin että suomenkieliset versiot. Just näkee niiden niin kuin nimet. Sen lisäksi meillä on niin kuin luonnollisesti, kun tämä nyt on tämmöistä IT-tä, niin ohjelmista, koodia ja noita skeemoja ja muita, jotka on sitä teknisempää tekemistä, niin saatavilla tuolla GitHubissa. Yksi merkittävä asia siellä on siis, me tuotetaan tämmöinen paketointikomponentti, joka siis auttaa sitten tuottamaan nimenomaan tuon ensimmäisen aineiston ja niiden metatietojen paketointimäärityksen mukaisia paketteja ihan niin kuin konkreettisella tietoteknisellä tasolla. Ja itse asiassa se vähentää organisaatiossa sitä tarvetta, että pitäisi tutustua syvällisemmin METS- ja PREMI-standardeihin. Ja myös auttaa esimerkiksi teknisten metatietojen tuottamisessa, joka on yksi olennainen osa tätä säilytys- ja siirtokelpoisiin tiedostomuotomäärityksiin. Vielä se, sitten palataan siihen yhteistyöhön, eli nämä määritykset, joka on hyvin konkreettinen näkymä tähän toimintaan, niin näitä päivitetään vuosittain tämmöinen vuosikellon mukaisesti. Ensinnäkin me kerätään näissä käyttöönotoissa ja ylipäätään yhteistyössä jatkuvasti palautetta organisaatioilta. Sen lisäksi tehdään tämmöinen virallisempi palautekysely kerran vuodessa. Se on ollut tyypillisesti tuossa kesän korvilla tai sitten jatkunut kesän yli, mutta kuitenkin. Sen jälkeen me kootaan niin kuin nämä päätökset, ehdotukset, tulleet ehdotukset yhteen, kerännytään sillä porukalla yhteen, käydään ne pyöreässä pöydässä yhdessä läpi. Ja yksi iso kysymys on se, että onko nämä muutokset välttämättömiä juuri nyt, jolloin siis sitten päästään siinä yhdessä keskusteluun. Ja usein löytyy näitä tällaisia, että joku asia voi ollakin tulossa 2-3 vuoden päästä, jolloin sitten niin kuin ehkä päädytään siihen, että se ei ole välttämättä nyt, koska tässä vuosittaisessa sykliajattelussa on hyvää myös se, että kaikilla on näkymä siihen, koska on se seuraava mahdollisuus päivittää näitä määrityksiä. Tämä on ainakin itse kokenut tämän todella hyväksi toimintatavaksi.
Ja sitten sen jälkeen syntyy se varsinainen määritysten päivittäminen, jossa siis syntyy se konkreettinen määritys, jossa sitten voidaan käydä ihan niin kuin riviriviltä sana sanaltakin tarvittaessa läpi niitä tuolla yhteisryhmässä ja saadaan se hyväksyntä. Ja sen jälkeen niistä niin kuin julkaistaan ja se johtaa siihen, että niitä se määritykset julkaistaan, jotka on tämmöisiä dokumentteja, mutta sen lisäksi siihen liittyvät XML-skeemat ja muu dokumentaatio on totta kai pitää saada ajantasa. Juuri tämä aika rupeaa täyttymään, niin mä kiittäisin. Ja sitten tässä lopussa mä oon käyttänyt tällaista, eli jos meidän tavoite on saada äänestöt säilymään vaikka toi 100 vuotta, niin tuossa alla on nyt toi nuoli, että me ollaan oltu 3 vuotta tuotannossa. Eli antaa osviittaa, että tätä matkaa on jonkin verran jäljellä. Ja kaikkea, mitä se vaatii, tulee vaatimaan ihan niin kuin kaikilta, koko tältä säilyttävältä yhteisöltä tai porukalta, joka siinä on mukana, niin ei voida ennustaa. Tässä on varmasti vielä monenlaisia asioita tulossa vastaan. Se on toisaalta ehkä myös lohduttavaa, että meidän ei välttämättä tarvitse osata kaikkea vielä nyt. Meillä on niin kuin aikaa kehittyä, meillä on aikaa kehittää tätä toimintaa. Kiitos. Nyt jos on vaikka pari kysymystä, sen verran on tuo aikataulu tiukka, niin onko kysymyksiä Kimmo Koivuselle? Anni Somosu, valokuvahistorian tutkija, niin semmoisen kommentin vaan antaisin, että kun on paljon käyttänyt Finnaa ja viimeksi sitä arjen historiaa kuvapalvelua, niin toivoisin, että jatkossa otettaisiin nimenomaan se semanttinen säilyttäminen, se tiedollinen säilyttäminen aika tarkan suunnittelun kohteeksi, koska tällä hetkellä niin Finna on täynnä sellaista kuvastoa, jolta puuttuu kokonaan tekemisen konteksti. Sekä kuvaajatiedot että julkaisutiedot ja muut. Ja sellainen ei ole historiallisesti kestävä tapa säilyttää niitä aineistoja. Menee 100 vuotta, niin ne on täysin käsittämättömiä yksittäisiä postimerkkejä siellä vaan. Kiitos. Joo, ja siis täysin samaa mieltä, ja siis tavallaan siis tämä pitkäaikaissäilyttäminen tai tämä palvelu, joka meillä on siellä taustalla, niin siis se yksi kantava ajatus on, tai siis että koska se tämmöinen luettelointi ja se metat ja kuvailu, niin sehän on loppumaton työ, ja sitä voi aina vaan tehdä täydentää ja paremmaksi. Mutta kun se työ saadaan tehtyä, niin se ajatus on just nimenomaan, että meillä on palvelu, joka huolehtii siitä, että se tieto tulee säilymään. Ja se on tämä pitkäaikaissäilytys. Eli silloin se kaikki semanttinen metatieto voidaan laittaa niiden aineistojen yhteyteen myös pitkään, ja sitä voidaan päivittää myös, voidaan siirtää sinne, jolloin siis tässä pitkäaikaissäilytyksessä varaudutaan erilaisiin ihan äärimmäisiin katastrofeihin. Niin nimenomaan millainen katastrofi tahansa, millainen tahansa levyrikko tulee sitten, tai talo sortuu tai muuta jossakin paikassa, jossa sitä primääristi tehdään sitä toimintaa, niin täällä pitkäaikaissäilytyksessä on ne aineistot, josta se toiminta voidaan palauttaa ja rakentaa suhteellisen pienelläkin vaivalla uudestaan.